No niin, hyvä. Kiitoksia. Ja myöskin minä yhtä suurella jännityksellä odotan, että mitähän tästä mahtaa tulla, mutta senhän me näemme tässä hetken kuluttua. Niin, eli minä olen Kari Pössi, Salmi-säätiön puheenjohtaja. Sitten mulla on itselläni, että toi Salmi on minun molempien vanhempien kotiseutua ja varsinkin sitten taas nuo saaret, eli Mantsinsaari ja Lunkulansaari, sieltä päin ovat tulleet molemmat ja siellä on tullut käytyä vuodesta 1994 suurin piirtein tuohon vuoteen 19 asti melkein vuosittain sekä talvella että kesällä että keväällä että syksyllä. Nyt se todennäköisesti tulee jäämään aikamoisen pitkäksi aikaa, että saa nähdä, tuleeko sinne ehtimään. Mutta tässä on, ensinnäkin tässä on oikeastaan jo Salmin vaakunassa näkyy hyvin sellaiset oleelliset asiat, mitä Salmissa on, eli merenkulku tai vedenkulku Laatokan merellä ja maatyöt, maatalous. Että vaikka siellä oli sahoja ja puutyötä ja kaikkea näitä, mutta nämä oli kuitenkin ne keskeisemmät ja se oli nimenomaan Laatokan vilja oli se ehkä yksi tärkeimpiä asioita, mistä siellä elettiin. Mutta laitetaan hieman kartalle, eli Salmin kunta sijaitsee tuolla Laatokan pohjoisosassa. Se kuuluu tuollaisena isompana yksikkönä Laatokan Karjalaan, mutta sitten hieman tarkempana Raja-Karjalaan hyvin tuommoisesta ilmiselvästä syystä, että siinä oli Venäjä oli seinänaapurina, tai Neuvostoliitto tietenkin tuossa siinä vaiheessa. Ja sitten siinä on muita naapureita, on Suistamo, Suojärvi ja Impilahti olleet. Ja nämä on näiden keskinäinen toiminta ollut varsin tiivistä siellä. Ja se on nimenomaan tuo Raja-Karjalan alue, niin se ei ole niinkään sieltä maantieteellisesti niinkään yhtenäinen alue. Siellä on hyvin erilaista maastoa, mutta se on nimenomaan kulttuurillisesti ja myöskin hyvin vahvasti sitä varten, että se on toisin kuin oli tuolla Koivistolla, niin tämä on vahvasti ortodoksista aluetta. Eli siellä tuossa joku aika sitten esitettiin muun muassa Mantsinsaaren seurakunnasta kysymys, että oliko siellä minkä verran luterilaisia, ja lopputuloksena päästiin suurin piirtein siihen, että ei siellä ollut. Siellä oli vain pelkästään ortodoksia. Kyllä siellä jonkun verran oli luterilaisia. Ja tässä on Salmin kunnan aluetta, ja se on nimenomaan pari jokea hyvin vahvasti nimenomaan merkkaavat, että mitä siellä tapahtui. Se oli 3 jokea oikeastaan, että Miidalanjoki, Tulemanjoki ja Kirkkojoki, joiden ympärille tämä kunta rakentui. Ja Uuksujoki, sitä unohtamatta, joka on tuolla nimenomaan täällä päässä. Ja siinä hyvin merkittäviä alueita oli nimenomaan nuo isot saaret tuossa Salmin edessä, eli Mantsinsaari ja Lunkula ja sitten lähestulkoon saareksi melkein laskettava Uuksalonpää ja Uuksalonniemi. Ja nimenomaan tuo Laatokka vaikutti hyvin vahvasti myöskin Salmin elämään. Ja tässä on hieman tästä Salmin pinnanmuodoista. Eli sitä aluetta on tuo jääkausi on varsin vahvasti muokannut. Siellä hyvin harvoin missään paikoissa näkyy varsinaisesti peruskalliota. Savimaa, moreeni ja harjumuodostelmat ja nimenomaan matalat harjumuodostelmat ovat sellaisia olennaisia tuolla. Ja hiekkakerrostumia sieltä myöskin löytyy ja nimenomaan dyynejä. Ja täällä nimenomaan tuo suuremmat peltoalueet, mitä on nimenomaan tällä alueella täällä ja sitten myöskin Lunkulansaaressa on ollut eri paikoissa ja Mantsinsaaressa jonkun verran myöskin ja sitten on just pieniä maa-alueita siellä täällä. Ja tämä on hyvin, hyvin lättänää kaiken kaikkiaan, että mulla itselläni kun on kotiseutu on taas Pohjois-Karjalassa ja on tottunut harjuihin, niin tämä oli ensimmäisellä käynnillä semmoinen, ei voinut Karjalan harjuista millään muotoa puhua, vaan se oli hyvin, hyvin alankomaista ja tasamaastoista. Ja hiekkamuodostelmia siellä löytyy, siellä on muun muassa täällä Karkun puolella täällä hieman etelämässä ja sitten Mantsinsaaressa. Tässä on itse asiassa nyt ihan viime syksyltä ilmakuva Mantsinsaaresta Longoirannalta. Tämä on
koko tämä alue on dyynejä. Eli tässä menee niin kuin poimuittain, ja niitä menee niin kuin tuonne pari kilometriä suurin piirtein eteenpäin tuosta. Nyt ne on ruvennut metsittymään, ja se on jännä, että niiden metsittyminen on tapahtunut tässä jo viimeisen 20 vuoden aikana. Että silloin kun ensimmäisiä kertoja käytiin, niin tämä oli täysin hiekkakenttää. Ja itse asiassa tässä semmoinen pieni yksityiskohtana, että tuolla kaukana näkyy Valamon saaret, ja näiltä dyyneiltä muun muassa kirkkaana päivänä näkyy toi Valamon pääkirkko. Se on semmoinen 40 kilometriä matkaa suurin piirtein tonne. Ja tässä näkyy Miinalan kylää, ja tässä näkyy just tämä hyvin tasainen maasto, eli siellä ei paljon kumpua, ei kukkulaa ole missään kohtaa. Ja siellä just tuo asutus oli hyvin tämmöinen niin kuin tämä perinteinen karjalaismainen, tai nimenomaan tuonne karjalaisalueelle ominainen, että joen varteen rakentui kaikki nuo kylät. Ja muun muassa tässä Miinalajoella, niin tämä oli hyvin tärkeää, että myöskin tämmöisen kyläjuhlien siellä valittiin tuo joen neito vuosittain, ja se oli hyvin semmoinen niin suurimpia kyläjuhlia, mitä siellä tapahtui. Sitten just nimenomaan tähän vielä oikeastaan tuo laatukan vaikutus oli sillä tavalla vaikutti hyvin vahvasti, että kun Laatokka oli auki hyvin pitkälle, se niin kuin noin helmikuun kieppeillä saattoi sitten jäätyä silloin, kun se jäätyi, se ei kaikkina talvina kokonaisuudessaan jäätynyt, niin se vaikutti siihen, että pakkaset ei ollut näillä rannikkoalueilla niin pahoja kuin mitä ne oli sisämaassa, ja sitten toisaalta kesällä ei tullut hallaa, koska Laatokka lämmitti. Ja sitä varten monissa paikoissa siellä kasvoi omenapuita, jotka on niin kuin huomattavan pohjoisessa siihen, mitä ne siihen aikaan muutoin oli. Sitten siellä yksi, mikä just nimenomaan teki näitä tasankoja ja näitä hiekka-alueita ja savikkoalueita, oli nevan purkautuminen tuossa 3300 vuotta sitten. Se oli semmoinen noin 100 vuoden aikajakso, jolloin neva rupesi tyhjentämään Laatokkaa. Sieltä vedenpinta laski semmoinen 10-12 metriä, eli se on ollut aika valtava vuoto siinä vaiheessa. Ja siellä täällä pitkin salmia löytyy näitä vanhoja noita meren tai järven rantoja. Tämä on tuolta Matsinsaaresta Oritselän reunaa, eli siellä löytyy niin kuin monesta paikasta, että vanha rantavalli edelleenkin. Ja se on ollut aika valtava, että kun se on edelleenkin Laatokassa on 5 kertaa Suomen kaikki vedet, ja siitä silloin 10-12 metriä lähti, niin se on ollut melkoinen valuminen siinä. Mutta se on nyt just että mäkin jotenkin aikoinaan ajattelin sitä, että kannas murtui siellä ja se lähti valumaan sieltä, mutta se on tapahtunut tosiaankin useiden 10 vuoden, noin 100 vuoden aikana, että se on vähitellen niin kuin enempi vähempi lirunut sieltä. Sitten seuraavaksi asutuksesta, eli ensimmäisen kerran Salmi mainitaan asiakirjoissa Vatjan 5. verokirjassa vuonna 1500, eli Koivistoon verrattuna jälleen niin ollaan hieman myöhemmässä vaiheessa, että tuo on kuitenkin ollut tuommoista korpiseutua. Ja silloin 1500 siellä kirjattiin olleen kyliä 34, taloja 318 ja miehiä 508. Ja kokonaisväkimääräksi arvioitiin tuolloin, että siellä oli noin 3000 ihmistä. Ja sitten siellä verotus kiristyi, se oli siihenkin aikaan erilaisia vouteja, hyvin monenlaisia, ja sitten siellä myöskin sodankäyntiä käytiin yli Salmin alueen, ja siellä sitten tuli tavattomasti muuttoliikennettä, ja sieltä jouduttiin, siirrettiin ihmisiä pois, ja sieltä siirtyi. Ja 1592 oli jo sitten ilmoitus, että taloja oli kyllä 426, mutta ne kaikki olivat autioita. Mutta niin sitä tuossa erästä reittiä sitten tutkiskelin asiaa, niin se autioksi määriteltiin sellainen talo, joka ei maksanut veroja. Eli siellä ei ollut mitään veroja saatavina, niin silloin vaiheessa se laskettiin autioksi. Ja tuon jälkeen tuli pientä kasvua, mutta sitten tuli taas romaus, että Ruotsin ja Venäjän sodan 1656-1661 jälkeen Salmissa ei ollut yhtään talonpoikaa. Ja pikkuhiljaa se tilanne kuitenkin hyvällä ja pahalla hieman palautui, että sinne tehtiin pakkosiirtoja.
Ja just kun maanomistajat siirrettivät työntekijöitä ja muita, ja 1685 siellä oli jo sitten 19 kylää ja savuja 155. Sitten 1700-luvun alusta 1800-luvulle siirtyessä väkiluku pikkuhiljaa kasvoi, ja siellä oli väestönlaskenta suoritettu 1811, ja silloin Salmin väkiluku oli 4685 henkeä tarkalleen. Ja tässä on Tuleman-kylää Kirkonmäeltä päin katsottuna. Itse asiassa Hoksalasta minulla ei yhtään kuvaa sitä Salmin kirkosta, joka on kuitenkin merkittävä maamerkki siellä. Mutta tässä on pieni kappeli rakennettu tuon Aleksanteri II vierailun kunniaksi, muistaakseni hänen vaimolleen. Joo. Tässä oli täällä kirkko sittenkin, eli se äsken katsottiin niin kuin tuolta päin tänne kylälle. Ja siellä tuolla taustalla näkyy sitten Lunkulan saari ja tuolla kauempana Mantsin saari sieltä, eli se oli aika isoa vesialuetta. Ja tässä on nyt Tuleman joki tämä, joka tähän laskeutuu. Ja tässä on itse asiassa myöskin tuo luterilainen kirkko on siellä, että siellä oli luterilainen kirkko. Tällä paikalla on nykyisellään taas sitten tuo pieni sasona rakennettuna siihen samaan paikkaan. Sitten tuosta väkilukuun kehittyi, niin se tuolla niin 1900-luvun puolella se nousi sieltä vähitellen, ollen siinä niin tuossa suurin piirtein niin 14 000 alle oli suurimmillaan silloin 1918 suurin niin niillä kieppeillä. Mutta sitten 20-luvulla 20- ja 30-luvulla lama iski aika lujaa sinne. Siellä metsäteollisuus, muun muassa Hosanovien saha- ja konepajatoiminnat meni konkurssiin. Ja näiden niin työpaikat hävisi ja sitten se myöskin muuttoliikenne oli hyvinkin negatiivinen siinä vaiheessa. Ja siellä nimenomaan sitten siirryttiin tuonne Pitkärantaan ja sitten myöskin Suomen puolelle töihin. Eli ne oli niitä muuttoliikkeen kohtia. Ja silloin 45 silloin, tai 48 sitten tavallaan kunnan loppulaskennassa oli muistaakseni pikkusen vajaa 12 000 oli kokonaisväkimääräksi jollakin tapaa laskettiin. Elinkeinot. Metsäteollisuus oli yksi pääelinkeinoista, ja siellä oli nimenomaan hyvin paljon erilaisia maanomistusepäselvyyksiä tuossa 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alkupuolella, että siellä oli iso jako, lahjakirjoja heiteltiin suuntaan ja toiseen, että kuka on milloinkin maanomistaja, ja sitten tuossa 1900-luvun alkupuolella nälkävuosien jäljiltä, niin siellä oli kaikenlaista koijaria liikenteessä ja tehtiin keinotteluostoja ja sitten sieltä siirtyi maanomistuksia yksiin käsiin. Ja yleensä ne oli ne kaikki, mitä metsäkauppaa ja muuta tehtiin, niin mitä oli lahjakirjoilla ja muilla jaettu sitten, niin ne menivät johonkin kauppavelkoihin ja myöskin niiden kasvut ja kaikki muut. Että siellä oli muutamia tapauksia oli sellaisia, että talollinen ei enää päässyt omaan metsään luvallisesti menemään ollenkaan. Mutta tästäkin huolimatta sitten kuitenkin tuo metsäteollisuus kehittyi siellä, ja Salmin omien sahojen lisäksi puuta vietiin Pitkärantaan, Sortavalaan ja Jaakkimaan. Mutta siellä oli sitten myöskin tehtiin aika paljon, oli tuommoista niin kuin metsää käsiteltiin hieman tällä ryöstäen, ja siellä olikin muun muassa Suomenmaan hakuteos kertoo 1920-luvun alkupuolelta, että Salmin pitäjässä ovat metsät laajoilla alueilla hävitetyt, jolloin on muodostunut paljaita autioita kankaita. Vain syrjäseuduilla, varsinkin valtionomistamilla mailla, kohoaa ylevämpää tukkimetsää. Mutta 1920-luvun puolesta välistä lähtien metsätalousneuvojat ryhtyivät valvomaan hakkuita, ja silloin saatiin myöskin istutus ja tämä puoli toimimaan, eli siinä kohtaa niin se metsäkato saatiin heilahtamaan toiseen suuntaan. Tai vähitellen, että saatiin istuettua uutta metsää ja myöskin sitten uutta tuottoa sille. Sitten oli maanviljelys ja karjatalous. 1900-luvun alkuun
tuolla alueella Salmissa kaskiviljelys oli vielä niin kuin erittäin merkittävässä asemassa. Ja siellä oli niin kuin siinä vaiheessa myöskin pääosa viljasta, mitä tuotettiin, oli kauraa, ja se oli hyvin sieltä varsin alkukantaista, niin kuin millä tavalla se tehtiin. Siellä koneita ja muita tuli vasta paljon myöhemmässä vaiheessa. Ja 1901 just tämä tilanne oli huomattu, ja siellä perustettiin kiertävä maamieskoulu, jonka ansiosta tämä viljeleminen ja karjahoito saatiin paremmalle tolalle. Siellä oli niin kuin systeemi, että se 2 kuukautta oli aina yhdessä kylässä maamieskoulu, ja sitten se siirtyi seuraavaan, ja siellä opetettiin asioita maanviljelyksestä. Ja tämä koulutus auttoi myös karjan kasvatukseen, eli kun siellä 1800-luvun lopulla muun muassa voita saatiin tuotettua vain 38% oman kunnan tarpeisiin, vaikka siellä oli, koska oli ortodoksia, niin siellä myöskin toi paastoaikoina niin kulutus oli aika paljon pienempää kuin monessa muussa kunnassa, niin siitä huolimatta tuotot niissä oli hyvin pieniä. Ja sitten millä tavalla se kehittyi, niin 1918 Salmiin tuotiin ensimmäinen heinäseiväs Kirkkojoelle. Siihen mennessä kaikki oli kuivattu heinät miten sattuu, ja siitä johtuen osittain, että karjalle ei myöskään ollut talvelle heiniä varastoitu kovin paljon. Eli nämä niin kuin pikkuhiljaa tulivat nämä. Mutta sitten siellä karjatalousnäyttelyitä aloitettiin jo tuossa 1920-luvulla, että ne oli niin näissä isoissa kylissä tapahtui niitä, ja siellä sitten myöskin pellonraivausta saatiin tehtyä, että se oli 20-luvulla jo sitten kuitenkin 20-luvun lopulla maanviljelys ja karjahoito oli ihan merkittävä elinkeino. Mut sitten mikä oli hyvin tärkeä olennainen oli kalastus. Siellä itsenäisyyden alkuaikoina Salmissa laskettiin olevan noin 1700 kalastajaa, joista 1/3 oli ammattilaisia. Eli siellä oli tuommoinen niin kuin 5-6%, tai siihen aikaan itse asiassa melkein 10% väestöstä oli kalastajia ihan ammatiltaan. Ja siellä oli tässä on muutamia, mitä oli laskentoja, niin vuonna 1923 tuottavin oli suurnuottakalastus, mutta siinä vaiheessa tuo metsä ja puiden kuljetus oli jo niin kuin sillä tavalla vienyt, että se oli monta tämmöistä perinteistä nuottapaikkaa mennyt pois käytöstä johtuen uppopuista. Eli muun muassa Uuksalonpään siikanuottapaikka oli käyttökelvoton johtuen uppotukeista. Mutta tärkein kalastuksen muotoista oli tuo talvinuottakalastus. Eli siellä jäillä nimenomaan tehtiin vetoja, ja siellä oli kyllä nimenomaan naistyövoimaa myöskin käytössä. Ja siellä oli muun muassa, joka oli kyllä hyvin vaarallista, sama kuin mikä oli tuolla Koivistolla, niin siellä muun muassa 1932 tapahtui sellainen, että oli tuossa Mantsin länsipuolella oli useampi nuottakunta oli siellä, ja sitten sattui tämmöinen niin kuin railon halkeaminen, ja sieltä osa pääsi niistä toisesta nuottakunnasta pakenemaan sieltä ennen kuin se railo oli levennyt, mutta sen railon toiselle puolelle jäi 20 ihmistä ja 7 hevosta. Ja se oli niin kuin, eräänä lauantai-iltapäivänä se lähti se lautta liikkeelle sieltä, ja se seuraavana iltapäivänä törmäsi Konevitsan rantaan toiselle puolelle Laatokkaa, 70 kilometriä menneet yli siitä. Yhtään ei kuitenkaan kuollut sillä matkalla, että se oli aika semmoinen, yrittivät myöskin, koska kalaa siellä lautalla oli, mutta ei ollut sitten tulentekomahdollisuuksia pahemmin, niin se oli ollut semmoinen aika hurja. Ja se on just tommoinen, että sitten siellä oli vielä, niillähän kesti itse asiassa paljon pitempään tulla takaisin sieltä Konevitsasta, että se oli useamman päivän reissu ennen kuin ne oli sitten, kun ne joutui maita pitkin tulemaan. Sitten sota-aika. Eli Suomen itsenäistyttyä tuolla aloitettiin pikkuhiljaa varustautuminen. Siellä oli havaittu, että tarvitaan niin kuin rannikkotykistöä, ja silloin Mantsin saarelle nimenomaan perustettiin tuonne Heinäluotoon, eli mikä on siellä majakka sen saaren eteläpäässä, ja Peiposen kylälle tämmöisellä pikkutykeillä pari asemaa, mutta sitten 1920 sinne tuotiin tämmöistä 2 näitä isoja, tai niin kuin sen aikaisia isoja kanet-tykkejä, 6 tuuman tykkejä. Ja silloin 1920 myöskin sinne perustettiin kasarmi,
Mutta sitten ne muut varustelutyöt oli aika vaatimattomia, mitä siihen aikaan silloin tehtiin. Ja tässä on niin kuin nimenomaan 1920 tykki on tuotu juuri paikalle, ja siellä on edelleenkin tuo bunkkerialue, niin kuin se on siellä löytyy. Ja tässä on taas sitten 44 lähtiessä hyvin palvelleina ne räjäytettiin sieltä. Ja tässä on itse asiassa vielä tuohon, niin tässä on siitä nimenomaan tuosta tuon äskeisen patterin paikasta, eli tuolla on toinen ja tuossa on toinen niistä tykeistä. Eli tämä on tuo Mantsinsaaren Härkämäki, ja kasarmialue rakennettiin tänne. Ja täällä on sitten, tuolla on tulenjohtotorni oli tuolla, ja sitten täällä on hieman alempana olivat nuo kaikki, mitä oli, ammusvarastoa ja muita. Ja tämä oli just sillä tavalla tuon Salmin puolustuksen kannalta hyvin merkittävä, että tuolla toisessa päässä saarta, missä oli tuo Mantsinsaaren kirkko, sieltä oli tulenjohto tuonne, tuolla on tuo Tulema, eli pääkylä, niin suoraan sinne päin, ja siellä oli nimenomaan kaikki ne tiet sattuvat tulemaan sillä tavalla, kun oli etukäteen laskettu kaikki koordinaatit, niin siellä saatiin tehtyä näillä parilla tykillä aika paljon tuhoa aikaiseksi. Ja sitten myöskin suomalaiset ampuivat sieltä päästä kirkon rikki, ja sitten venäläiset ampuvat taas sitten Mantsinsaaresta kirkon, että se oli sillä tavalla meni tasapuolisesti. Ja siellä sitten just marraskuun lopussa 1939, kun venäläiset vyöryivät tuonne Salmiin, niin ne olivat itse asiassa varsin nopeasti pääsivät sinne alueelle, koska siinä oltiin ihan vieressä. Ja siellä oli teitä oli miinotettu, ja se nyt jonkun verran hidasti, mutta kyllä se varsin nopeata oli, että minun isomamma lähti Mantsinsaaresta nimenomaan evakkoon silloin 30. päivä lasten kanssa. Ja kyllä niin kuin silloin kertoi, että oli lähtiessä oli tulenlieskat näkyvät tuolla Tuleman ja Manssiläkylän ja tuolla kieppeillä, että hyvin lähellä olivat jo tulossa. Ja se on joulukuun 1. päivä vasta noi Mantsin tykit pääsi valmiuteen, ja se, nyt kun lukee noita Ukrainan näitä tykistön ongelmia, niin samat ongelmat oli Suomessa. Ensimmäisenä päivänä oli mahdollisuus ampua 4 granaattia. Ja ne ei paljon niin kuin siitä ne määrät suunnitellut, että tietysti ne tykit oli vanhoja, eli niille ei pystynyt ampumaan kovin tiheeseen tahtiin, mutta ne oli aika pieniä määriä niin kuin näihin nykypäivän määriin katsottuna, mitä siellä ammuttiin. Ja siellä tosiaan silloin talvisotaa sieltä lähtivät pakoon, sieltä evakuointipaikat oli Leppävirtaa, Saarijärveä, Jurvaa, Jalasjärveä, Kannoskoskea ja Pylkönmäkeä. Ja se oli hyvin semmoinen niin kuin kuitenkin aika lyhyt ja nopea reissu vielä siinä vaiheessa, että silloin ei niin kuin varsinaisia oikein kunnon sijoituksia ei tehty. Ja tuossa kävi niin kuin talvisodankin aikana, että anteeksi mä jään siihen hieman tuohon Mantsinsaareen jumiin, mutta kun mä tiedän siitä paljon enemmän kuin itse Salmista kokonaisuudessaan, niin sitä ei oikein missään vaiheessa, tai sitä ei vallattu missään vaiheessa. Ja siellä sitten mutta talvisodan päättyessä niin tuo Salmin alue oli Matsia lukuun ottamatta kokonaisuudessaan miehitetty. Ja loppukesästä 1941 oli paluu sinne, ja siellä saatiin nyt sitten maatalous elpymään hyvinkin nopeasti siinä vaiheessa. Ja sitten juhannuksena 1944 tuli lähtö uudestaan. Eli silloin 1944 juhannuksen aikaan tuolla oli aika paljon ilmapommituksia muun muassa tehtiin, koska siellä oli varsin lähellä oli venäläisten lentokentät. Ja tuossa on sitten hieman kaaviota siitä, eli 1945 silloin, kun sitten taas sieltä lähdettiin, siellä kerättiin muun muassa Tervoon, ja Tervo oli niin kuin pääkohteena, minne tuli Salmin suunnasta evakot, ja niitä jaettiin sitten eri puolille, että se tehtiin pääalue, oli tuossa niin kuin Pohjois-Savon alueella Lapinlahden ympärille suurin piirtein, ja sitten tuonne Muhoksen ympärille. Ja siellä edelleenkin on, että siellä on kokonaisia kyliä, ja siellä nimenomaan mentiin sitten niin kuin Lapinlahdellakin, niin siellä oli aina yhdessä kylässä saattoi olla sitten niin kuin nimenomaan kirkkojokelaisia ja muuta, että se oli hyvin niin kuin tarkkaan siellä ne
pikkuhiljaa asettuivat samoihin paikkoihin kuin missä ne olivat tuolla Salmissa olleet. Ja siellä nimenomaan tuolla Pohjois-Savossa varsinkin, niin siellä oli Veikko Vennamo, vaikka olikin Viipurista, niin oli hyvin merkittävä henkilö, ja sitä varten Lapinlahdella Alapitkän kylällä on Veikko Vennamon muistomerkki myöskin. Eli siellä se oli kyllä, mitä lukenut lehtiä ja kuunnellut juttuja, niin se on ollut nimenomaan, että Veikko oli siellä meidän mies täysin. Tässä on nyt nämä keskeiset, tässä on niin kuin hieman, tuolla on takana myynnissä on Salmi-säätiön nämä julkaisemat 2 isoa historiankirjaa, eli mikä kertoo Salmista ja salmilaisista rajan takana ja sitten tällä puolella elosta tuohon vuoteen 2018 saakka. Tuolla on sitten toi Hannu Heikkilän Mureen kirjeet, joka on myöskin tähän, että se on asutusmuseo, joka on tuolla Lapinlahden Alapitkällä, niin se on hyvin raisu, tai miten se nyt sanoisi, ei raisutarina, vaan se on aika hurja tarina kaiken kaikkiaan siitä, että millä tavalla, minkälaista kohtelua evakoille tuli niin kuin tuollakin alueella, vaikka se oli niin kuin melko helppoa moneen muuhun alueeseen verrattuna. Mutta tämä Mureen kirjeet, niin siinä on nimenomaan tämmöinen sisarusparvi, jotka kirjoittelivat kirjeitä hyvin pitkälle, ja sen mukaisesti on tehty tuo kirja. Suosittelen sitä. Ja sitten siellä myöskin tämän Lapinlahdelta Minna Kettunen, Jaetun maan lapset, joka on myöskin ollut kesäteatteriesityksenä, on loistava kuvaus siitä evakkotaipaleen niin siitä asettumisesta ja näistä. Lisätietoja löytyy muun muassa Salmi-säätiön sivuilta, ja sitten tuonne Mantsinsaari-seuran sivuilla, niin siellä pari vuotta sitten tuli harrastettua tuo Elna Pelkosen Karjalanmeren äärellä kirja, joka on aika loistava, niin se löytyy siellä äänikirjana kuunneltavaksi. Tässä on minulla oleelliset. Kyllä minulla jotakin oli muutakin vielä mielessä, mutta näillä mennään. Kiitoksia Kari. Kari oli melko vaatimaton tuon Koiviston esityksen jälkeen, joka oli ihan ymmärrettävä, mutta jos mä saan lukea Koiviston Annen luvalla täältä yhden kohdan tästä Sahojen Bogostasta, jossa kerrotaan näin, että höyrylaiva Sofia oli oma lukunsa. Sen osti Salmista niminsä Pietarin konttoria hoitava Mihail vuonna 1894. Laiva oli jo silloin 20 vuotta vanha, pituudeltaan 38,9 metriä ja kantavuudeltaan 136 bruttorekisteritonnia. Tällä laivalla napatutkija Adolf Nordenskjöld oli suorittanut kuuluisat tutkimusmatkansa pohjoiselle jäämerelle, Huippuvuorille ja Grönlantiin. Ruotsissa liikenteestä poistettu laivavanhus sai nyt tehtäväkseen puutavaralotjien hinauksen Laatokan sisämerellä. Ja voitteko kuvitella, tämä laivavanhus vedettiin Valamon rantakallioille, kun suomalaiset lähti sieltä pois. Ja 41 se oli vielä siellä rantakallioilla, mutta sitten neuvostokansa ei ymmärtänyt sinne sodan aikana sen arvoon. 43 se oli romutettu. Mutta tämmöinen tarina on tästä Hosanoffien sahasuvun lotja ja kuunari ja laiva ja promu historiasta. Yksi laiva, jolla on tutkittu Pohjanmeren ja Pohjoisen Atlantin ja Huippuvuoren ja Grönlannin jäät. Kiitoksia. Jos teillä olisi muutama kysymys, niin Kari varmaan mielellään vastaisi kysymyksiin. Ole hyvä. Anteeksi, saanko kysymyksen mikrofonilla, niin tulee tuonne maailmalle? Mä voin viedä sen. Yes, kiitoksia. Tämä on nyt vielä. No.
täällä puhuttiin, että Koivisto ja tämä Salmi. Yhdessä asiassa mun mielestä Salmi oli vähän nopeampi. 41, kun vallattiin takaisin näitä alueita, Salmi vallattiin heinäkuussa 41 ja Koivisto muistaakseni vasta elokuussa, että kerrankin olitte nopeampia. Ja sitten toinen kysymys. Venäläiset yritti tämän Mantsinsaaren ja Lunkulansaaren vallata silloin takaisin, mutta suomalaiset valtasi ne. Että tämmöinen käsitys mulla on. Joo, kyllä niin kuin suomalaiset, niin lähdetään ensiksi siitä, että tuo evakko, niin se nimenomaan just se paluu tapahtui sillä tavalla, että heinäkuussa 1941 oli niin kuin ensimmäiset tulivat, mutta sitten niin kuin pääryhmät tulivat elokuussa. Ja se oli onneksi sitten noin venäläiset oli kuitenkin istuttaneet jo viljaa ja muuta kaikkea, niin se oli semmoinen, jota se puimalla päästiin sitten talven yli hieman paremmalla. Joo. Niin mutta heinäkuussa siellä oli sitten niin kuin ensimmäistä alkoi tulla takaisinpäin sinne. Että. Mä oon käynyt siellä Lunkulansaaren ja Mantsinsaaren siellä paikkoja tutustua. Joo. Ja sitten nimenomaan siellä Mantsissa käytiin sitten niin kuin siinä kohtaa niitä valtaustaisteluja jonkun verran myöskin, mutta niin se oli kyllä niin kuin enempi, se oli ihan tyhjennystä, eli siellä ei niin kuin semmoista vakavaa taistelua ei käyty sitten kuitenkaan siinäkään vaiheessa, näin käsittääkseni on ollut. Mulla on semmoinen pieni kevennys tähän salmilaisten ja Koiviston väliseen, kuka ehti ensin, niin Raumalla ja Porilla on tämmöinen kissanveto koko ajan. Niin tiedättekö, mitä raumalaiset teki ensin, kun niitä pommitettiin sodan aikana? Ne soitti Poriin, että meitä pommitettiin jo. No niin, jos ei muita kysymyksiä. Siellä oli vielä jollakin, joo, annatko sen mikin, niin mä vien sen mikin. Onko se, joo. Olisin kysynyt Mantsin tämänhetkistä asutustilannetta. Siellähän oli sotien jälkeen jonkunmoinen asutus, mutta nyt loppuaikana niin 2000-luvulla niin siellä ei taida enää olla ketään. Siellä oli sotien jälkeen se oli suurin piirtein tyhjillään. Se oli tuon Miinalan kolhoosin laidunmaata. Eli se tuossa 1970 rakennettiin sitten iso navetta, mikä on se raunio vielä pystyssä siellä. Mutta siellä asuu kylläkin. Siellä asuu kaksi Kylmäluoman Matti, joka oli niitä Suomesta tai perheensä mukana aikoinaan Suomesta Taivalkoskelta Murmanskiin mennyt tai kulkeutunut ja asui sitten siellä vaimonsa kanssa yhdessä vaiheessa. Ja sitten siellä edelleenkin asustaa Aleksei, mikä kutsutaan Fermeriksi siellä, joka on taas Valko-Venäjältä aikoinaan siirretty sinne. Ja hän on edelleenkin elossa ja hyvissä voimissa siellä. Mutta Mantsinsaari on nyt niin kuin semmoisessa kunnossa, että siellä on laituri laitettu täysin kuntoon. Siellä kulkee raskasta liikennettä, sinne vedetään sähkö ja parasta aikaa lossi kulkee. Nytten siinä ollaan rakentamassa lomakylää, koska tässä nyt johtuen maailman tilanteesta niin yllättävän paljon. Siellä aikoinaankin kävi Pietarista hyvin paljon matkailijoita ja metsästäjiä ja kalastajia, niin siellä on matkailun määrä on lisääntynyt aivan valtavasti sinne päin. Eli se on itse asiassa tällä hetkellä rakentumassa, mutta se on mielenkiintoinen, että mä saan sieltä semmoisen parin kuukauden välein aina kuvasetin, että missä on niin kuin sieltä, ja ne ovat hyvin yhteistoimintahalukkaita tällä hetkellä, että kun me aikoinaan tehtiin sinne muun muassa Hautuumaan portti, joka oli puusta, ja sitten nyt oli tässä vuosien varrella muurahaiset syöneet ja se kaatui, niin ne ovat nyt rakentamassa siinä metallista täydellistä replikaa siitä portista, mikä me tehtiin sinne aikoinaan. Odotan mielenkiinnolla, että mitä sinne tulee tapahtumaan.
sellainen jäi niin kuin mieleen tästä esityksestä, että kerroit, että Salmiin väestönsiirtoja tehtiin silloin, kun sitä asutettiin. Onko tietoa, mistä päin näitä asukassiirtoja tehtiin Salmiin? Mä en ole äsken törmännyt siihen niin tarkempaan tietoon, mutta mä luulen, että aika lähialueelta. Eli se on kuitenkin siihen maailman aikaan, tieto oli mitä olivat ja kaikkea muuta, niin se on kuitenkin aika pieniä ne siirtymämatkat olleet. Että siellä oli 1800-luvullakin niin aika vähän oli semmoisia isoja niin kuin siirtymiä, että silloin totta kai niin kuin tverinkarjalaiset ja muut kaikki, että silloin oli semmoisia suurimpia loikkauksia. Mutta kyllä tuolla, jotka ihmiset oli maassa kiinni, niin ei ne paljon liikkuneet siitä. Että. Mutta tämä ei ole faktaa, tämä oletus. Joo. Tai siis siihen aikaan, kun se oli Venäjää, että se on niin, että se on ja se on niin kuin siellä päinhän on niin kuin kaikki mikä oli nimenomaan suurin piirtein Impilähdestä länteen, niin oli Ruotsia. Minä en tiedä, onko ne sinne siirretty vai onko ne tullut vapaaehtoisesti sinne, mutta joka tapauksessa mun mielestä niitä juuria on sinne Venäjälle. Mulla on semmoinen vähän mielikuva, että niin sanotulla vapaalla kansalla ei ollut kovin paljon vapaata liikkumisvapautta siihen aikaan. Että. Minulla voisi olla osa vastausta. Tämä on erittäin hieno kirja, tämmöinen Mauno Turunen on tehnyt Salmista tämmöisen historiakirjan, joka kertoo aika laajasti sen Salmin synnystä, elinkeinoista ja niistä metsistä ja sahoista. Ja varmaan nämä Hosanoffit, jotka teki tämän valtavan ison sahan Tuulemajoen suuhun, joka paloi 16.6.1917, jopa ajatelkaa 50 hehtaaria lankkutaapeleita palo siellä. Ja se lähti sillä tavalla liikkeelle luultavasti se palo, että siinä oli yksi proomu, joka tuli, semmoinen moottoriproomu, jolla oli jo kipinäverkot kyllä siellä pakoputken päällä, niin se tuli lastaamaan siihen, niin ilmeisesti yhtä aikaa nähtiin, joku kauppias näki sieltä kauppansa edestä, että siellä oli palo ja sitten oli myöskin siellä palo siellä lautatapulissa, niin mä luulen, että nämä Hosanoffit toi sieltä syvältä Venäjältä jostain niille sahoille työväkeä. Niin se voisi olla yksi selitys tähän teidän historiaan.